Tervetuloa Helsinkiin. Istuthan vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenit on sammuttanut turvavyömerkkivalon. Ja olethan varovainen avatessasi matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Lentotilan voit ottaa pois päältä. Ja muistuttaisin vielä, että tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Koko miehistön sekä Finnairin ja Oneworld Alliancen puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tällä lennolla. Kiitoksia tästä kerrasta ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen ja oikein mukavaa illan jatkoa. Warmly welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. When opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. And you may now switch off the flight mode on your handheld device. I would like to remind you that smoking is prohibited also outside the aircraft. On behalf of the whole crew, Finnair and Oneworld, I hope you enjoyed your flight with us today. Thank you for this time and we look forward to seeing you soon on board Finnair again. Now we wish you a pleasant rest of the evening.